Et se on siis se on, niin kuin kaikkia. Se on tässäkin, mutta varsinkin ulkoilmassa, sisätiloissa mun on vaikeampi aina jotenkin ajatella, että kuvitella Jumalaa. Kirkossa, tai siis sellaisessa, missä on korkea katto, mutta et jotenkin et se vaatii niin kuin tilaa enemmän. Tai siis silleen, että kun sanot Jumalaan, mä ajattelen jotenkin tuulta ja ilmaa ja niin kuin ehkä taivasta.